Suomen tainyrkkeilyn miesten päävalmentaja Riku Immonen. Tervetuloa. Kiitos. Otteluita todellakin on 6 ja nyt ensimmäinen ottelu on sarjassa 75 kiloa. Antti Naakka vastaan Saku Kaipia. Tunnetko nämä ottelijat? Joo, kyllä he tuttuja ovat. Tuolla kilpailussa on nähnyt niitä useita kerran heidän ottelevan. No mitä haluaisit kertoa Antista? Antti tulee tuolta Helsingistä ja Antti on aika hyvän tekniikan omaa, että alkaa olla pian semmoista maajoukkuetasoa. Ja Saku tulee siinä ihan hyvänä kakkosena siinä tiukassa peesissä heti mukana, että aika näyttää sitten mihin kaverit pystyy. Mutta odotettavissa on aika tasaväkinen ottelu, näin kuin arvelet. Joo, kyllä. Mä luulisin, että tästä tulee aika tasaväkinen ottelu. Et sanoisin ehkä, että Antilla voi olla pieni ylilyöntiasema, mutta otteluitahan ei etukäteen tiedä, miten niissä tulee käymään. No niin, nyt sitten ennen ottelua tämä tainyrkkeilyyn perinteisesti kuuluva tanssi. Tainyrkkeilyhän on peräisin Thaimaasta. Thaimaan kansallisurheilulajista on kyse. Tainyrkkeilyn historia on hyvin pitkä, kuten itämaisilla kamppailulajilla ylipäätään. Aivan tarkkaa tietoa siitä, miten tainyrkkeily on kehittynyt nykyisen kaltaiseksi, voisi sanoa jo aika valtaisan suosion saaneeksi urheilun muodoksi, ei pelkästään Thaimaassa, vaan ylipäätään maailmalla, niin tietoa tästä historiasta ei ole kovin tarkkaan sen vuoksi, että Thaimaan kansallisarkisto aikanaan taisi olla 1700-luvulla paloi, burmalaiset sen tuhosivat ja sen vuoksi tainyrkkeilyn, kuten myös koko Thaimaan historia on jouduttu kokoamaan näistä aluehallinnon arkistoista. Tainyrkkeilyä on nyt harrastettu Suomessa jo aika pitkään, parisenkymmentä vuotta. Kuinka paljon lajin harrastajia on? Luvut liikkuu siinä 2 ja 3 000 välillä. Joka vuosi tulee uusia jäsenseuroja Suomen Muay Thai-liittoon ja useimmat seurat niin kasvattaa jäsenmääriä ja pikkuhiljaa muuttaa ehkä isompikin tiloihin, mutta jatkuva kysyntä uusille seuroille eri paikkakunnille on olemassa koko ajan. Kuinka monella paikkakunnalla tuollakin tällä hetkellä tuota lajia harrastetaan? Saatko tietämään? Nyt tuli vaikea kysymys, mutta kyllä niitä parikymmentä muistaakseni on. No niin, nyt ottelijat ovat sitten tanssineet tuon rammuai-tanssin, eli tällaisen tainyrkkeilyyn kuuluvan rituaalisen tanssin. Siinähän on kysymys paitsi kunnianosoituksesta lajin perinteitä, omaa salia ja buddhalaisia pyhimyksiä kohtaan, niin myöskin se on eräänlainen alkuveryttely, että jos oikein tarkalleen katselee, niin siinähän vähän niin kuin venytellään. Nyt sitten kehäkulmissa valmentajat ottavat ottelijoiden päästä nuo pannat pois. Kertoisitko hieman noista pannoista? Joo, eli tuo panta on semmoinen kuin mongkong ja se laitetaan ennen ottelua, ennen kehänmenoa päähän ja sitten kun se otetaan pois ja sen päähän laittamisessa, niin on tapana tehdä tuo vai-tervehdys, eli viedä nuo kädet tuohon kasvojen eteen yhteen. Se on hyvin olennainen osa tätä tainyrkkeilyn historiaa ja rituaaleja. Kuinka monta erää tässä ottelussa on ja kuinka pitkät nuo erät ovat? Joo, eli tämä on normaali B-luokan ottelu, oli 5 × 2 minuuttia, minuutin erätauot. Ja tässä voidaan nähdä, ottelijoilla ei ole niin sanottuja muita ylimääräisiä suojuksia kuin nuo kyynärpääsuojat. Että siinä on nuo muut perinteiset suojat, nyrkkeilyhanskat, alasuojat, hammassuojat ja noin nilkkatuet on ihan omasta valinnastaan, että jos haluaa käyttää, mutta useimmat käyttää niitä. Ja tosiaan tuolla tai sortsien alla siellä on alasuoja. Nykyäänhän se on tainyrkkeilyssä pääsääntöisesti tällainen metallinen kuppi, joka sidotaan sitten narulla tuonne selän taakse kiinni. Aiemmin, silloin kun tainyrkkeily kehittyi, niin
ensimmäiset alasuojat olivat suuria simpukan kuoria tai sitten kookospähkinän tai jonkun muun puun, kookospähkinän kuoria tai sitten jostain puusta tehtyjä suojuksia. Tainyrkkely näyttää hyvin rajulta lajilta, koska jaloissa ei todellakaan ole sellaisia pehmustettuja suojuksia, eikä myöskään näissä otteluissa käytetä pääsuojuksia. Mutta tainyrkkeilyssä on sekä tämä niin sanottu ammattilaisottelutyyli, että sitten amatöörityyli. Ja Suomessahan on molemmissa saatu hyvin paljonkin menestystä ihan tuolla maailman areenoilla. Joo, että suomalaiset amatöörit on kyllä ihan maailmanluokkaa. Ainut, mikä meillä on haittana, on se, että meillä ei ole hirvittävästi massaa olemassa. Mutta laatu on kyllä sitäkin parempi. No nyt on ensimmäinen erä päättynyt ja ottelijat siirtyvät kulmauksiinsa. Kuinka pitkä tuo kehätauko on ja mitä siinä yleensä tapahtuu sen aikana? Se on minuutin kestoinen ja oikeastaan siinä nyt ensimmäisenä otetaan ne hammassuojat suusta pois. Ja nyt tässä ne voidaan nähdäkin, niin siinä jo oli pientä punoitusta, eli sinne tuli tuo kyynärpää isku naakalta ja siellä kaipia vähän pyöritteli päätä, että taisi sattua, mutta siellä laitetaan vaseliinia ja sitten annetaan ohjeita. Tässä on Helsinki Thai Boxing Clubin kulmauksessa hieroja, mikä hieroo noita jalkoja. Ja tuossa sitten kehäavustaja antaa neuvoja. Yleensä niitä pyritään antamaan hyvin vähän ja hyvin selkeitä niitä ohjeita, koska ottelijat on tuossa semmoisessa mielentilassa, että ei siinä niin kuin kauhean monimutkaisia kimuroita voi antaa. Eikä ottaa vastaan niitä. No nyt ensimmäinen erä tosiaan on ohi ja toinen erä alkamassa. Mitä tuossa erässä tapahtui, tuntui tasaväkiseltä ja tuollaiselta tunnustelevalta? Onko yleensä niin, että alussa tai nyrkkeilyssä pyritään ottamaan selvän vastustajasta ja eikä rynnitä päälle ja sitten tempo nousee kohti ottelun loppua? Joo, kyllä se yleensä menee näin. Tässä nyt oli vähän reippaampi erä, tuo ensimmäinen erä tietysti ihan siitä syystä, koska ottelun erät kestää 2 minuuttia, mutta jos ammattilaisottelu, mitä nähdään myöhemmin tänä iltana, niin niissä on ihan fyysisistä syistä pakko aloittaa hiljempaa, koska jos tempoa nostetaan liian rajusti, niin kenenkään kestävyys ei riitä. Vaikkakin vaan otteluaika on 15 minuuttia, niin sitä ei pysty kukaan, edes huippukuntoinen tai nyrkkeilijä, niin ottelemaan täydellä temmolla koko ajan. No nyt tässä näkyy tainyrkkeilyn tyypillinen lähiottelupaine. Noin asiaa tuntemattomasta se voi näyttää tuollaiselta nyhjäämiseltä, mutta jos sitä on itse harjoitellut, niin voin kokemuksesta sanoa, että se on hyvinkin rasittavaa ja vaatii hyvää taktiikkaa. Siinä tuli kiertopotku perille. Joo, siinä tuli yhtäaikainen potku ja nyt siinä taisi käydä niin, että paremmassa asennossa oli naakka, jolloin kaipia menetti omaan tasapainoon. Tuo on helppo tilanne katsoa tuomarina, pistetuomarina, että naakka oli sillä hetkellä vahvempi. Jos otetaan hiukan lyhyesti arvostelua, niin otteluahan ei arvostella laskemalla 1+1 noita osumia, vaan siinä tavalla mennään niin kuin pikajuoksuperiaatteella, että nyt voidaan olettaa tai näyttääkin siltä, että naakka johtaa tätä erää ja siinä sitten kaipian tehtävänä on pyrkiä saamaan se osumissa ja tilanne voitoista se etumatka kiinni. Eli sitä ei lasketa niin kuin insinööriperiaatteella, että vaikkakin osumat on eri arvoisia, niin siitä huolimatta ne mennään tavallaan niin kuin tilannevoittona. Että. Eli tainyrkkeilyssä paitsi nämä tekniset suoritukset kehässä, niin myöskin hyvin tärkeää on se yleiskuva, yleisilme, minkä ottelija ikään kuin välittää tuonne tuomareille. Joo, kyllä se on erittäin tärkeää, että jos pystyy säilyttämään vastustajan potkuista ja lyönneistä, pystyy torjumaan ne, näyttää, että ei ole minkäänlaista vaikutusta ja pystyy sitten antamaan kovia ja tarkkoja kontrauksia siitä, niin sehän on ihan selkeä, se näyttääkin, että toi on ihan helppoa ja kaveri johtaja on hyvässä kunnossa ja pystyy pitämään toista oveluudella ja nopeudella vähän niin kuin pilkkana, niin kyllä se sitten on helppo pistää siihen 10-9 siihen tuomaripaperiin tälle ottelijalle.
Tainyrkkeilyn historiaan vielä hieman palatakseni, niin laji todellakin on satoja vuosia vanha, ehkä jopa sitäkin vanhempi. 1400-luvulta on jo tietoja tainyrkkeilystä ja tuolloin taimaalainen tunnettu sotilas tai tällainen kamppalajien taitaja vangittiin Burmaan ja siellä hän voitti historian kirjojen mukaan sitten useita Burman eliittitaistelijoita ja sai niin lunastettua vapautensa. Ja hän sitten palasi aikanaan Thaimaahan ja tainyrkkeily jatkui sitten osittain myöskin näitä burmalaisia perinteitä hyväskäyttäen. Tainyrkkeily on hyvin kova laji ja siinä on, voisi sanoa, kolme otteluetäisyyttä, potkuetäisyys, iskuetäisyys, sitten tuo lähiottelu. Millä tavalla nyt tuomaristo kiinnittää huomiota? Useinhan Thaimaassa, kun seuraa tainyrkkeilyotteluita, niin siellä aika hanakastikin mennään lähiotteluun. Se riippuu aina ottelijan tyylistä, että siellä on ihan omat koulukunnat ja tietyt kämpit opettaa eri tavalla, mutta se on selkeintä, että tuo lähiottelu on kaikista raskainta ja siinä pystytään fysiikalla voittamaan ja väsyttämään vastustajaa. Nyt näyttää siltä, että tuli silmäkulma aukes kyynärpää iskusta. Nyt tuomari on siis laittanut kehätuomari hetkeksi keskeyttänyt ottelun ja sinisen kulman Saku Kaipia on siellä huolettavana. Katsotaan, pääseekö hän jatkamaan ottelua. Lääkäri tulee tarkastamaan tilanteen. Näissä kilpailussahan on aina lääkärit paikalla ja nyt kehätuomari päätti ottelun. Ilmeisesti sen verran suuri vekki tuohon silmäkulmaan tuli, että ottelua ei enää voida jatkaa. Kuinka yleistä on, että ottelut päättyvät kesken? Se ei hirveän yleistä ole, mutta tässä ehkä näemmekin tämän kyynärpää iskun. Näyttäisi tuo kyynärpää suoja olevan pikkusen pois paikalta, mutta ne ei hirveän yleisiä ole, mutta mitäköhän tuo nyt voisi sanoa. Ja tossa tuli se kyynärpää isku. Näkyi hyvin, kun ei ollut kyynärpää suoja paikallaan. Ja tämä kyynärpää isku leikkaa sen erittäin helposti se silmäkulma auki. Ja Kaipian käsi ei ollut sitomassa naakan kättä, jolloin hän pääsi ihan vapaasti iskemään siihen. Tuossahan kehätuomarin tehtävänä on pitää huolta siitä, että ottelijoilla on suojukset asianmukaisesti. Eli tuosta pieni kritiikin poikainen on varmaan kehätuomarille paikallaan. Joo, mutta ihan puolustuksessa voisi sanoa, että tuossa on hirvettävän vaikea katsoa niitä. Ja tulee välillä ihan väkisinkin tilanteita, milloin nuo suojat eivät paikalla. Mutta kyllä se on totta, että kehätuomarin tehtävänä on pitää huoli, että näin ei pääsisi käymään. No niin, ja tämän ensimmäisen ottelun voitti siis Antti Naakka Helsingin Thaiboxin klubista. Hänellähän on tätä ennen takanaan 25 ottelua, joista voittoja on tullut 15 ja tappioita 10 ottelussa. Saku Kaipialla oli yhteensä ennen tätä ottelua 18 ottelua ja voittoja oli 9. Antti Naakka on muuten opiskelija ammatiltaan, tai eihän se vielä ammatti ole, ja Saku Kaipia maanviljelijä. Siinä ottelussa oli aika selkeästi nyt semmoinen pieni tyyliero, että Kaipia luotti aika pitkälle käsinsä ja Naakka taas potkui ja kyynärpäin. Tässä näemme promoottori Janne Vanhasen. Hän on järjestää tämän, hän on promotoinut yhdessä Kopin kanssa tämän Lumpinikala kakkosen. Siellähän kulmassa vilahti Porvoon suuri mies Mika Pietilä kameransa kanssa. Joo, ja tuossa tämä